Kesällä teimme Markun kanssa autoretkiä pitkin Suomea. Yksi kohteemme oli Vehoniemen automuseo Kangasalla, Pirkanmaalla. Ja kyllä pojat oli ihmeissään vanhojen kulkupelien seassa. Katso. Neuvostoliiton valtion lahja presidentti J.K. Paasikivelle. Voiko parempaa lahjaa presidentti saada? Niin. 6,1 litran. Enää ei tule lahjoja sieltä maasta. Ei tule. Tässä on Roveri. Kaikenhan tietää. Joo, Rover. Tässä on meidän kaveri, poliisi. No tällä pääsee kyllä kotiin ainakin, jos ei muuta. Mä muistan senkin ajan vielä, kun Trabantit ajoi rallia. Joo. Niillä oli isot joukkueet, sitten tuli Varppuri ja kaikki tää näin. Ja... Ensimmäinen Suomeen tuotu rätti. Ai jaa. Hieno historia. Holy cow. No jos Citykallo on hieno historia, niin on Minilläkin. No näin se menee. Reilu 55 vuotta. Ennen kuin tarinamme hipoo jo historian kivikauden jäänteitä, niin kiireesti paluu tulevaisuuteen ja mikäs pikkunen se siellä odottaakaan. Aina yhtä tyylikäs ja sympaattinen Mini. Kyllä. Vaikka auto on vuodelta 2015, niin voit olla varma, että tulemme tällä reissulla käymään hiukan läpi myös Minin historiaa. Okei. Jos kelepoo. Kyllä. Nyt Tervo Leppä, me ajamme Mini. Ja huoma, kaikkien aikojen tehokkain sarjatuotanto Mini. Kyllä. Saako sitten hiukan kysäistä sitä, että mikä sai miehen ottamaan testiin Minin? Kai se on toi nuoruus. Tosi nuoruus, että mä oon tämmöisellä Minillä aloittanut, vanhalla Minillä. Niin Ai jaa. Perheessä oli näitä. Iso sympatia jäi näin. Sitä legendaarista Miniä valmistettiin 50-luvun lopusta aina vuoteen 2000 asti. Sitten brändi siirtyi BMWn omistukseen ja nyt 2015 Mini Cooperin perusmallistosta on kehitetty Minin kehittäjän nimeä kantava John Cooper Works-versio. No mä uskon näin, että Minillähän haetaan tätä hieno kilpailuhistoria. Suomalaiset Timo Mäkinen, Rauno Aaltonen, jotka on toi Minin maailmalle ja mun mielestä Timo ja Rauno tämän Minin brändin loi. Ajo-ominaisuudethan on mun mielestäni Minissä ollut aina, kun se on tämmönen mikroautomainen. Niin. Heitä 3 asetusta, niin yksi on mikroautomainen, lukee täällä taulussa. Lukee vai? Kyllä. Oho. Mikroautomaista ajettavuutta, aggressiivisuutta ja urheilullisuutta peilaavat muun muassa muhkeat keulan ilmanottoaukot, näyttävät tuplapakoputket ja LED-ajovalot. Mitäs herra tykkää sisätiloista? Makeet. Eikö se ole? On. En mä oo missään näyttävissä pyöräillä. En minäkään, kyllä tää on ainoa, että tän takiahan Mini on aina vähän special. Onko tää vähän semmonen ralliratti? Tää jo alkaa olla niinku F1-ratti, jos sä katsot tavaramäärää, niin mä en oo uskaltanut kuin torveen koskee. Ettei lähde väärään suuntaan auto. Tätä kaikkea vie eteenpäin 2 litran turboahdettu neloskone. Minin historian tehokkain siviiliversio. 231 hevosvoimaa, 40 heppaa enemmän kuin perus Cooper S-mallissa. Tämmönen Mini, niin tää paukkuu mennä niin kuin joku, en mä nyt tiedä, siis tää on vaikea laittaa mihinkään ison auton, mutta tää menee jo niin kuin iso auto. Niin joo. Pam, vaihdat ratista. Menet täällä manuaaliin, automaattiin, kaikki löytyy. Onneksi pääsemme vielä kokeilemaan näitäkin ralliominaisuuksia jossakin tuolla, mutta tarvitaanko elää nyt ihan vielä, kun mennään nyt matkalla tonne Ahvenistoon. Ahveniston moottorirata tarjoaakin loistopuitteet Minin käsittelyyn. Sopivan vauhdikkaat suorat ja mutkat, korkeuseroakin löytyy. No enpä olisi ikinä uskonut, että me ollaan Ahveniston moottorirata Minillä. Aivan. Mutta tämähän on makeeta. Silloinhan ne sanoi aikaan, että Mini ei pärjännyt niinkään tehoillaan, mutta niin kuin sillä ajo-ominaisuuksilla. Ajo-ominaisuus ja ketteryys. Just. Ja sitten mikä siinä oli myös, niin teho-painosuhde oli varmaan siihen aikaan aika kohdallaan. Ja tuntuu olevan edelleen. Ajettavuus on tarkka, ja kun Minin kohdalla on puhuttu siitä mikroautomaisesta ajotuntumasta, niin melko napakasti luonehdinta osuu kohdilleen. Helppo on ajaa tämmöistä nopeutta. Kaikki tractionit vielä päällä, niin sit kun aletaan niitä ottaa pois. Joo. Ja vähän joutuu puristaa. Vähän joutuu joo. Mut kyllä tää menee aika löysin ranteen vielä hei. No sit kun pannaan traktorit pois, niin miten sitten käyttäytyy? Vääntöäkin riittää yllättävän hyvin näinkin pieneksi ja ketteräksi peliksi. Ja 6-vaihteinen laatikkokin on napakka. Aika hienosti vaihtaa Mini myös hei. Ollaan ihan perussetillä niin.
Lopullinen hienosäätö vielä puuttuu. Eli kaikki estot pois päältä ja napukkaa sporttiasetuksenne. Miten sitten etuveto käyttäytyy? Tässä joutuu ennakoimaan vähän enemmän. Kato, kun nokka vie koko ajan aliohjautuu, niin... Kyllä tää menee niin kuin Timo Mäkinen, Rauno Aaltonen, Paddy Hopkin käsissä. Kyllä tähän, hei, ripaus tuli aggressiivisuutta, kuten ne kaikki pois. Kyllä. No tää on tää etuveto aina, niin se ei oo ollut mun laji. No, kiva kun kerroit sen nyt. Meni aika hyvin muuten, en nostanut kaasua. No tossa ei kannata enää nostaa kaasua. Yllättikö? On tää positiivinen, mutta miten hieno tää auto on, kun tää on neliveto? No. Ja hei, meillä on vielä sora ja ralli kokeilemaan. Kyllä.